Mutta kuvaajana meillä on Adrenex. Moi. Hei kaikki. Adrenexin puolesta. Hei kaikki. Tänään on ihan erilainen video meillä luvassa. Mä en ole ikinä tehnyt tällaista, jota on ihan sika outoa mulle, mutta ehkä me selvitään. Eli meikä yritän opettaa teille, miten tehdään lasagnea. Tuossa on meidän ainesosia ja sit tuolla on meidän niinku equipmentteja, mitä me käytetään. Se kun tietää, you know, equipment, itemeitä, esineitä, mitä tarvitaan ruoan tekemiseen, paistamiseen, jauhelijaa, maidon keittämiseen, maitokastikkeen tekemiseen, joo. Niin. Hei, aloitetaan. Ensiksi, tarvitte lasagnelevy. Tää on niinku tää, ite lasagnen niinku perusidea. Lasagnelevyt. Ilman lasagnelevy se olisi jauhelasagneen. Jos olisi lasagnelevy, niin tää ruoka olisi pelkästään juustojauhelihamuussia. Ja jos te teette ilman noita, niin tehkää juustojauhelihamuussia, se on paljon parempaa. Ja se on uusi ruokalaji, minkä mä keksin. Sitten tietysti jauhelihaa tarvitte. Suositellaan 700 grammaa, se on vähän isompi paketti. Sitten maitoa maitokastikkeeseen. Ja maitokastikkeeseen myös tarvitaan sitten. Tehdään se jauhoja ja sitten voita, jolla tehdään se niinku maitokastikkeen alussa kiinteä. Mä en tiedä miksi sanotaan, että se on samalla lailla kun teette ruskeita kastiketa, sitten jätte ruskeen kastikkeen. Te heitätte silleen niinku jauhoja ja sitten heitätte voita siihen, sitten sekoitatte nopeasti, mutta veden sijasta me heitetään maitoa. Sen takia se on maitokastike eikä ruskea kastike. Ja sitten siihen heitetään juustoa päälle, että sitten tulee vähän niinku kiinteämpää ja sitten me kaadetaan se siihen jauhelihaan. Lasagneleireen, mutta me nyt mennään vähän liian edelle asioissa. Aloitetaan jauhelihasta. Tarvitaan iso pannu, johon mahtuu 700 grammaa jauhelihaa ja vähän niinku kastiketta, kun me tehdään tästä yrtti-tomaattimurskasta. Vähän niinku jauhelihaa, sellainen pastakastikemainen koostumus siihen. Oikeastaan mun pitäisi käyttää tätä tomaatteja, ihan niinku tuoreita tomaatteja, mutta mä oon välillä laiska tekeekseni omat tomaattikastikkeen murskakastike, mikä lienenkään. Voitais aloittaa pistämällä uuni päälle ja sitten ihan niin kuin nämä hellakin päälle molemmat. Uuni suositellaan 150 asteeseen ja siellä se on sitten lopun perin about 50 minuuttia se lasagne. Se on niinku sellainen mukava matala lämpötila, jossa se niinku muhii. Se niinku kasvaa ihmisenä, kasvaa eläiminä, kasvaa lasagnena. Se on yksi evoluution kohde. Ja sitten mä tykkään aloittaa tää mun ruolauta silleen chillisti. Mä en heitä kutoselle pannua toisin kuin Leinonen. Siis en mitään nimi heitellä tästä ilmaa, mutta siis jotkut ihmiset tykkää niinku kutoselle heittää. Paistaa jauhelet silleen niinku pohjaan. Siis en mitään nimiä heittele ilmaa, mutta en tiedä mistä on tullut tällainen yhtäkkinen ilmestys, ajatus pään. Mutta mä tarvitsen puukkoa, mulla ei ollut puukkoa esillä. Voisin oikeastaan ottaa tänkin esille, koska ja tarvitaan valkosipuli, koska valkosipuli on aivan jättömän hyvä ruuassa. Jos joku väittää vastoin, niin mä dislikeaan sun kaikkia videoita, mitä sä oot ikinä YouTubessa tehnyt. Olkoon vaikka niitä 2000. Come on please, ei se ole 2000 videoita. Ja kuten huomaatte, mä saan käyttää puukkoa aivan nerokkaasti. Tasainen neliö tuli leikattua tosta. Ei yhtään kulmissa ollut mitään muovia lieneikään. No, mutta nyt kun mä heitän niinku pannun neloselle, täällä on niinku kutonen maksimi tässä. Mä heitän pannun neloselle, mitä ne on tuvalot, mä säkin, että se on hajalla. Ja mä heitän pannun neloselle ihan sen takia, koska mä haluan polttaa jauhelihaa. Ja sitten, nyt kun tää video tulee YouTubeen, mä pelaan varmaan päätä, mä heitän öljyä pannulle. Koska jos se palaisi pohjaan, niin mä saisin huonomman mailla, mitä Leinosella on kokki. Siis, taas jostain Leinonen tuli yhtäkkiä vaan. En tiedä, mistä se vaan tulee. Hölmö minä. Ja sitten meillä pitäisi olla puukauha. Hammerikin löytyy. Hämmö. Munkin jätteitä. Nuija. Haukka semmoista siis nuija. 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 Siellä on meidän puukauhamme. Sitten viskilääkin me tarvitsemme. Mulla on vähän niinku kesken nää mun laittosysteemit tässä, että mitä tarvitsin, koska toi tuli vähän niinku extempore, vaikka tätä ei tullut lainkaan extempore. Mä suunnittelin tätä, mutta mä en suunnitellut tätä ja Failas! Se pääpointti tässä. Mitä sut rauhaa, koska me ei tarvita sua vielä. Levetellä vähän rasvaa, koska siis rasva on tehty levitettäväksi. Jos rasva on isossa köntissä, niin se on lihava ihminen. Jos rasva leviää niinku tasaisesti ympäri ruumista,
Se on niin lihava ihminen. Sen takia rasvaa lämmitetään pannulla. Tämä on pro-vinkki teille. Katsojille. Jätetään. Se tuu mukaan. Vähän kätevä. Yleensä tota noin näistä tulee. Mä ostin niinku helvetti oikein, mä en koskettu niin paljon. Yleensä kun mä ostin jauhelia, niin tulee niinku tää pohjus mukaan. Eli niin tulee. Niin, mutta tää oli niinku tällainen swag liike täältä. Se jää niinku mukavasti tuohon pohjaan kiinni ja jauhelia on pannulla. Pannu lämpenee pikkuhiljaa. Ja me varmaan jatketaan kuvausta sitten, kun pannu on lämmin. Siis pannu on paistanut meidän kaikki jauhelijat ruskeiksi. Elikkä nähdään pian katsojat. Me ollaan taas keittiössä. Mä en ole nainen, mä lupaan sen. Joten huomaatte, että me ollaan paistettu jauhelihaa. Jos ette viime kerrasta huomanneet, kun ennen ollut mennyt pois, niin poistin jauhelihaa. Nyt jauheliha on paistettu. Joten huomaatte, ajan rakenne on muuttunut. Ja jauheliha muutti väriään punertavasta, tummanpunaisesta, vaaleanpunaisesta tällaiseen rusertavaan valmiin jauhelihan väriin. Mä en osaa selittää sitä muuten, miten jauhelihan väri on. Mutta nyt me tehdään tästä yksinkertaisesti. Heitetään tomaattimurska sekaan. Sitten me heitetään vähän tätä. Sitten me heitetään kaikki mausteita ja sitten me annetaan sen muhia jonkun aikaan, niin siihen tulee lisää makua ja se oikeasti se on paljon parempaa. Koska siihen tulee lisää makua, koska se muhii. Yksinkertaista, eikö? Avataan tämä paketti. Tämä saattaa olla vaikeampaa, mitä se näyttää. Joten aika yrittikö tätä kotona. Tarvitse saaks. Okei. Okay. Tuolla. Ei mä tarvii saksia. No niin, siihen me tuli ihmisen kokoinen reikä. Ja kyllä mä tiedän, että ei tähän pitää olla pistää tälleen reikään, mutta come on! Oletteko te miehiä vai mikkihiiriä? Tosi miehet iskee puukolla läpi tästä tavoitteen murkan purkista ja opottaa sen puukko siis tavalle ja kääntää puukko. Ai! Ja sieltä tulee liikevoi. Ja sitten puristamme kovaa. Nätisti tulee sieltä noin kastikkeet. Eli murskat siis, ei kastikkeet. Täällä on vielä kastikkeet. Mutta kuten huomaatte, tätä tulee hiukan hitaasti. Ja se tarkoittaa, kun tulee hitaasti, niin loppu näitä murskia. Ne jää vaan tuota noin siihen reunoille. Elikkä meidän pitää heittää vähän vettä sekaan, jos me huljutellaan, niin sieltä tulee veden mukana ne kaikki muut, jotka on jäänyt tuohon reunalle itlaamaan ja släkkäämään. Niin vähän ryhtii niihinkin tomaattimurskan palasiin, jos nyt näin voisi sanoa. Sekotellaan täällä tähän sekaan, jalan ihan sekaan. Sitten ollaan niinku sekaisin niinku Antti Tuiskus, kun se teki sen kappalettaan sekaisin. Tiesittekö, että se on sekaisin kappaleen nimi? Mä oon muuten just äsken laillut Antti Tuiskus. Mikä on Antti Tuiskus fobia? Eikö siis ihkutus antitus tuiskutus mulla on päällä. Se on todettu sairaalassa, että sellainen tauti on kuin ihkutus antitus tuikutus tuikutus tuliluikku. Ei kun mikä se oli tähti, käsi tuikuti. Mikä se on? Ootko näin Star Trekkiin? Mikä? Star Trek. En. Siinä on käsi, no se on kyllä. Se on samalta tekijältä kuin sen tota noin. Mikä toi on toi kuunapsit elokuva? Never heard. Come on, Iron Sky, tiedät sen? En oo kattonut. Voi helvetti, kun sä oot oikeesti pihalla näistä elokuvaa. Mutta Star Trek kuitenkin, siinä oli käsi tuikutin. Taitaan sinne päin. Ihanko nyt sulla, se on oikeesti varmaan ainoat elokuvat, mitä sä oot nähnyt joku... mitähän voit keksyä, joku niin mainstreami kuin voi olla. Elokuva nimeltä. No, en mä tiedä Matrix. No sen sä oot varmaan ehkä just nähnyt. Joo. Joo, ja sitten toinen on joku... Sä oot kuitenkin, sä oot pelannut marpeja, niin sä oot nähnyt Tarsormusten herrasta. Joo. Joo, niin on aina elokuvat, mitä sä oot nähnyt elämässä aikana. Close enough. Jep. No. Come on, tässä tulee jotain vetistä. Vähän. Come on, se muhii siellä. Sitä paitsi me heitetään ketsuppia setkaan, niin se tykee siitä kiinteämpää. Ja uuni on näköjään aika lailla lämmin. Oot se uuni lämmin? Jos se räksyy, se tarkoittaa, että se on lämmin. Oletko lämmin uuni?
Ah, uuni on lämmin. Mukava tietää. Oli mukava lämmittää sinua uuni. En mä tarvitse sinua vielä 20 minuuttia, mun käsi kramppasi jostain syystä. Toivon, että tää Pirkan tuote ei oo sellaista huonoa kuin joskus. Olisiko se ollut Eldorado vai mitä hemmeti tomaatti murskaa olikaan, niin siinä oli sellaisia isoja niin palasia vaan tomaatin kantoja. Se piti suodattaa noita siivin läpi, jos oli ihan kamalaa. Se oli aivan kamalaa, toivon, että Pirkka sinussa on jotain voimaa, vaikka mä en yleensä Pirkkaan luota. Tähän kertaan. Mä luotan. Tähän kertaan mä luotan sinua. Joo. Nyt sitten kun mulla on sellainen niin kuin sääntö, niin kuin mä haluan koko ajan niin kuin sanaa. Niin että kun tää on aika lailla, niin kuin you know, niin kuin tää niin kuin on ton niin kuin toi. Niin. Että tää on niin kuin punainen väri. Alkaa olemaan kaikkialla tätä itse keittoa, että täällä on reunalkaa. Keitto? No, sanoisin, että on löysää. No se on, okei, kastiketta. Kun tää kaikkialla värillä on niin kuin punaista tässä kastikkeessa, niin se on niin kuin tarpeeksi määrä ketsuppia. Mä en ole ikinä opetellut mitään tiettyä määrää, paljon pitää pistää ketsuppia tai paljon pitää pistää tiettyä mausteita. Mä aina heitän sydämen mukaan. Ja sydämeni joskus on maistanut kamalan makuista ruokaa. Hei! Chilla siellä tausta! Niin. Mopoja. Pärr, pärr! Pärr, pärr. Joo, täällä on näköjään joku kanto. Okei, me eletään se. Pistetään se maahan! Niin kuin mä pistän maahan! No. Sitten menee tuo poikki. Joo, hei! Tää näyttää aika hyvältä, eikö näytäkin? Yes. Ja sitten meidän salainen sukuhistoriamme. Että lasagneista tehdään bauslasagne, eikä tehdä normaali lasagne. Nyt hiljaa siellä taustalla! Kuinka monesti pitää voi veljet, kun noi taustalla olevat Toy Story eläimet on siellä leikkiä. Huutele jotain. Come on, älä tulla. Kaa, älä älä huoli, mä vaan puukutan se sinulle päin. Mitä sinne lensi? Tomat murskaat Niin, otamme yhteen porkkana. Ja raastamme sen tuon sekaan. Se tekee tästä aivan järjettömän super awesome paussi makuisen. Nyt kun me lähdettäis vielä sellainen raastamistyökalu, elikkä kuoria. Nyt sä oot silleen, oh snap, ei mulla olekaan. On, mulla. Sitten mä aloin jotenkin astia heittää, kun mä olin laiska. Nyt tuu lavuaari suoraan. No niin, mutta kun en jaksa lavuaari. Hei, suoraan roskiksi. Hyvä idea minä. Okei, okay. Älkää yrittäkö tätä kotona, koska tää saattaa olla aivan helvetin tyhmästä, että osu tähän roskikseen. Ikkuna rupesi riihumaan. Mutta kato, meillä ei ole väliä, koska meillä on lattiat on roskiksia. Ja roskat on lattioita. Me eletään niinku symbioosissa tää kaiken kanssa, mun kämpiksen kanssa. Tää mun kämpis elää tän kanssa, mun kanssa pakosta tai vapaaehtoisesti. Se on se mielipide. Sä saat miettiä sitä. Mutta kuitenkin, me olemme symbioosissa meidän luontomme kanssa. Pirkkeli nyt, älä riehussa! Syvälle uppo! Ei ole porkkana nyt. Noni. Nyt on loistava. Mä tunnen oloni aivan vanhaksi mieheksi, kun mä oon näin kyykyssä. Ehkä me pärjätään. Ja muuten sitten kaikille katsojille tällainen varoitus, että mä en ole missään nimessä mikään ammattikokki. Että jos mä sanon jotain, niin älkää ottako siitä todesta tai älkää menkö väittelemään jollekin teidän kaverille, joka on 5 tähden Michelin ravintolassa kokkina, että Color Hammer sanoi niin, hän on oikeassa, nämä ovat vain minun mielipiteitäni ja minun tyylejä toimia, että nämä saattaa olla oikeasti niin kuin virallisesti aivan päin persettä, mutta hei, ne toimii mulle. Se on tärkeintä. Sinne vaan. Seuraavaksi otamme myös raastimen käyttöön. Ja raastamme porkkanaa raastimella. Kummin päin? Mä en varma. Mitä mä haluan? Mä haluan täältä sivua. Okei, mä voisin tehdä näin yksinkertaisesti. Kato niin kylmä tuulikin niskaa. Raastin tälle, eikö? Mä raastat sille. Joo. Sille. Se on raastin. No, mä petän tän nopeasti. No niin, sen tarvitsee puhdasta. Ei kaikkea tarvitse. Kohan se on? Näyttää puhtaalta. Se on tarpeeksi puhdas mulle. Terveisin Color Hammer.
kokki kutonen, kolmonen ja kokki kakkonen. Kaikki kokit samassa. Ja nyt mä raastan porkkanaa. Porkkanan raastaminen on entistään brutaalia, saatatti kuolla tässä toiminnassa, mutta se on joskus sen arvoista. Nyt en tiedä, onko tämä tämän arvoista, koska tätä lentää aivan ympäri koko hemmetin kämppää. Minun pitäisi ottaa rauhassa. Mä otan rauhassa. Mitä otan? Tätä on aivan turhauttavaa, turhauttavaa. Miks nää voi pysyä tuolla sisäpuolella? Okei. Okay. Ne, purkana sillä. Mä voin olla sun kaveri, jos sä oot mun kaveri. Se tarkoittaa, että mä oon sun kaveri, mä en tapa sua kokonaan. Mä voin syödä sun pää. Se tarkoittaa myös sitä, että sä haluat olla mun kaveri, niin sä et ala räiskymän ympäristöt. You got it, porkana, ymmärrätkö? Mä varmaan ensimmäinen ihminen, joka ikinä puhuu porkkanalle kesken, kun ne tekee ruokaa. Hei, kutsukaa mua hulluksi. Älkää kutsukaa mua hulluksi. Mä saadaan joutua huoneeseen, jossa on pehmeät seinät. Ei ole kiva, vai olisiko? Ai olisiko se kiva? Mä tiedän tehdä kommentaroja. Sieltä Colorhammerin päivittäinen velo. Hei, täällä taas. Colorhammer hullujen huoneelta. Eiks velo? Vähän tylsä päivä taas täällä. Pyöri tätä huonetta ympäri. Täysin nuori kulmauksen tästä huoneesta. Se on neljäskulmallisen kummallisen muoto. Se on mitään näin. Sinne on porkkana raastettu. Kuten huomaatte. Me dumpataan se sinne. Niin kuin Army of the Pharaoh dumpaa se klipin. Jos tiedätte kappaleen. Tiedätkö kappaleen? En. Et. Kiitos. Siihen elokuviin syöttien musiikki. Hei, pitää rytmittää tää. Okei. Okay. Ja sitten teille paras vinkki, mitä voin ikinä antaa, että pestäkää heti kaikki astiat mahdollisimman hyvin. Niin teille ei tule silleen, kun olette saaneet kaikki ruuat valmiiksi, että mä en jaksa enää pestä. Koska mä tiedän kokemuksesta, että se tapahtuu aivan liian usein. Ja heti kannattaa pestä. Ja sen takia, koska muuten ne kasaantuu. Kaikki kyllä saattaa olla, että äiti ne pesee, mutta sit kun se muuta omille, niin täällä ei ole äiti. Täällä ei ole äiti pesee. Äsken. Ehkä kerran vuodessa, mutta siis come on. Ei se ole yleensä. Riippuu kuinka pitkälle te muutatte. Jos te muutatte niin kuin minä, Pohjois-Suomen ja Etelä-Suomesta, niin silloin äiti ei tule vuodessakaan siivomaan. Silloin kun äiti tulee paikalle, niin silloin pitää olla siistiä, pitää olla kaikki asiat kunnossa. Mä tukee mun porkkaa. Mutta hei, nyt meillä on tämä aika olla.